Michael Jackson over here. No niin. Okei, mulla on valmiina. Yeah, Lex lauteli. Jos tää vaatii taas mun sulkakynää, ota yhden pois hatusta, kaikki loput vois tuplaa, mutten tuplaa yhtään. Avoin ehdotukselle, riippuu kuka pyytää, perumisen suhteen perusviiveen, viiveeseen tuhat syytä. Kylmät kulmat, luukku on pakastin, siksi käytöstavatkin on päin vastaset, mitä opetettiin pienenä. Vallankumous ei yltä, palat siini, kun näytös alkaa, saat palan siitä, mitä koen ensin mun mielessä. Multa ei luonnistu vaan pari baariin. Pieni välinpitämättömyys tekee tuomiosta heti lievemmin. Tätä ei tuu esittää missään livenä. Tapahtumat on tapahtumia, joihin ei mennä. Mut kierretään. Pahoja trippejä, nimi pitää himmentää. On inhimillistä olla myöntämättä inhimillisimpiä virheitä. Ei olla A4:n eessä, ei tehdä vihkoon sketsejä, kun jää ilman lahjoja, matkityö, moraalia, iso peliä. Sori anteeks pyynnyt, ei mitään isompaa selkkausta. Virhearvio palkinto on oppi, jonka hoksaa sen kautta. En oo tarpeeks unirokkaa vielä rääveni. Bostonin yliopisto kutsu vieraks, mietin mitä laitan päälleni. Vaihan piimsuitimen tutkijoiden kanssa paneeliin. Paremmat piirit tilkkuisi, ei mennyt niinku aattelin. Nää jutut palettiin silmät loistain. Pari nappu alle ennen kuin kellekään kehtaan soittaa. Nolla pisteessä osaa ynnätä, kun kaussaa sanoin päin naamaa. Roope koolle, se on gold, Lutakossa. Ne ei pidä itsestään mitään ääntä, ees nämä aallot ei ymmärrä, et mun ainoa haave oli ees kerran nähä ne. Looked amazing. Tää näytä yhtä noin. Kato taakse.